West In tarjoaa tuoretta, säilöntäaineetonta ja kotimaista ruokaa kaiken rotuisille, kokoisille ja ruokavalioisille koirille. Kaikki perustuu puhtaisiin, erittäin korkealaatuisiin kotimaisiin raaka-aineisiin. Käytämme vain kotimaisia kasviksia ja lihaa. Valikoimassamme on myös luomuviljaa sisältäviä tuotteita. Tuotteemme valmistetaan Savon sydämessä, Kuopiossa. Koiran ruokamarkkinoilla tuotteemme ovat siis todellista lähiruokaa. Koirille tarkoitettua kalakukkoa valikoimassamme ei silti ole, ainakaan vielä. Tuore ruokamme valmistetaan kotimaisin voimin, hellästi hauduttamalla. Säilöntäaineita ei käytetä, vaan ruokamme haudutetaan omissa pakkauksissaan ja pakkaukset suljetaan tiiviisti. Best Inin valikoimaan kuuluu yli 30 tuore ruokaa ja makupalaa. Tuore ruuat jakaantuvat edelleen kotoisa ja kotikeittiön herkut sarjaan ja klassikkomakkaroihin. Tuoreruokien lisäksi valikoimaamme kuuluvat myös luonnonmukaiset, kotimaiset ja lisäaineettomat Hubert-makupalat. Ja onpa valikoimassamme kissan ruokaakin. Tehtaaltamme ruuat toimitetaan kauppoihin kautta maan. Pidämme tarkasti huolta siitä, että kylmäketju ei katkea missään vaiheessa. Kaupoissa makupalat laitetaan omiin hyllyihinsä, tuore ruuat koiran ruokaosaston kylmäaltaaseen ja tuore pakasteet pakastealtaaseen. Meille on kunnia-asia, että koira saa herkullista ja ravitsevaa ruokaa, joka valmistetaan Suomessa kotimaisista raaka-aineista. Kaikki tämä tehdään koiran parasta ajatellen. Koiran hyvinvointi on meille paras asiakastyytyväisyyden mittari. Bestin.